helppoa, kova virta ja kova tuuli yhtä aikaa. Menneeköhän nurin? No sitten näistä positiivisista puolista, niin Joonas sai rakennetuksi tämän ohjelman nyt sitten valmiiksi. No niin, tämä on ensimmäinen kerta, kun minä yritän ihan omin neuvoin käynnistää tätä Joonaksen laatimaa ohjelmaa. Ja tämä on Linuxi, johon pitäisi ensin päästä. Yes, nyt taitaa onnistua. Yes! Nyt latautuu Linux. Ja tässä on nyt sitten tämä elektroniikkasysteemi valmiina. Tässä on nämä muuntajat, 4 kappaletta niin kuin ennenkin, niiden ulostuloja on vähän muutettu. Nämä eskit on nyt sijoitettu tänne muuntajien päälle, 4 kappaletta 4 moottorille. Tässä on valorele, jolla valot toimivat. Sitten täällä päädyssä on tämä uusi elektroniikkasysteemi, eli täällä on mikrokontrolleri ja servokontrolleri tuolla plastiikan sisässä. Tänne tulevat kytkennät. Tuossa on tämän kontrollerin oma muuntaja, joka muuntaa 110 volttia 12 volttiin. Tästä lähtee sitten tämä piuhanippu on se, joka yhdistää nämä elektroniset jännitteensääntimet tuohon mikrokontrolleriin, tai oikeastaan niin päinvastoin. Tästä lähtee sitten moottoreille virtajohdot, ja ainakin tuossa kuivaharjoittelussa on pelannut hyvin. Että toivottavasti sitten pelaa myöskin luonnossa, ja nyt saadaan tuo elektroniikkaboksi vedenpitäväksi. Ja tietenkin sitten joystickilla ohjataan, eli eteen, taakse, vasemmalle, oikealle, valot pois päälle, pois päälle, pois päälle. Tällä säädetään sitten sitä ylös-alas liikettä, eli näitä moottorit, jotka siis vievät rovia syvemmälle tai tuovat sitä pintaa kohtaan. No, tässä on sitten yksi kehitysvaihe. Ajattelin, että tuolle pikkukameralle, joka nyt on tuossa kuvaamassa, tehtäisiin tästä vähän pienemmästä Karin videopöntöstä suoja, mutta tässä taas ongelmaksi muodostui se, että tämä linssisysteemi on niin kuin väärässä paikassa. Tämä ei oikein helpolla saa muokatuksi oikeaan paikkaan, ja se tarkoittaa sitä, että pitäisi tehdä sitten uusi tämmönen pleksikansi. No niin, jo taas kerran tuli takaisku. Minä yritin tehdä uuden tämmösen pönttökansisysteemin tähän viemäriputkesta, ja kyllähän tästä hyvä ja tiivis tulikin. Se oli täältä liimattuna tuohon alkuperäiseen putkeen, mutta sitten kun rupesin vetämään tätä kantta irti, niin tässä onkin niin hyvät tiivisteet, että se kävikin näin. Koettelee, mutta ei hylkää luoja. Show must go on. Eli prosessi jatkuu ja taas pitää ruveta sorvaamaan uudenlaista kantta. Paska juttu. No, onneksi yksi homma kuitenkin näyttää onnistuneenkin tässä rekonstruktiossa, eli tämä jalustan ja tämän itse vehkeen välinen nivel. Tämän tein peräkärryn renkaan navasta, ja tämä näyttäisi nyt aika tanakalta ja toimivalta. Että jotain sentään edistystäkin on tapahtunut.